viisi. Älä rakka! Ovesit kiinni! Onks avannut? Raideri on niinku, se on tota tietyn tapainen lista, jos pyydetään niinku järjestäjältä niinku toimittamaan erilaisia juttuja meille tuonne backerille, joita me mahdollisesti tarvitaan just keikalla. Esimerkiksi pyyhkeitä tarvitaan keikalla, vesipulloja. Raiders on muun muassa ruokailusta, että on ruokailu. Ja se on niinku tuolla yleispätevä lista, jos niinku vähettä mitä tosiaan tarvitsee. Tilat sun muut. Se olisi aika kiva, että siellä olisi jo vessa kyllä, koska joskus kun joutuu lähteä etsimään vessaan jostain kauempaa, niin tulee vähän kiire. Ei tarvitse käydä puskassa siinä yleisön vieressä. Hei, ylipäätään joo! Mahtava mesta! Täällä on parhaat kasvisruuatkin, mitä ikinä missään. Hyvä lokakko! Ja kiitos kaikki mukavat jälkärit ja kaikki te. Ja joo, joo. Voitte tiedätte, rakkaus on suunnitelma. Mut kyllä just tosiaan niinku aika pääsääntöisesti niin kuin hyvin hoidettu kaikki niin kuin järkkärin puolesta. Niin kuin. Ja sinne totta kai, kun sauna on, niin kyllä se on aika spesiaali. Et Imatrallakin, kun oltiin keikalla, siellä oli sellainen ihan viimeisen päälle fiini sauna. Siellä oli kaiken maailman vesiputouksia siellä saunassa. Niin terkkuja Kiisselin Petelle. Se oli vielä rundi lopettajas keikka, niin jätin sitten saunan keikan jälkeen sinne. Ja silloin muuten tuli tuota palokunta sinne. Joo. Joo, se oli aika hämärää, että tuli keskeyttämään meidän saunamista, mutta se oli ihan siis, tuli siitä tuota höyrystotti, palahälyttimet. Oikeasti pitää kyllä arvostaa, että niinku, jotenkin tulee välillä jopa ihan semmoinen, että apua, että ei nyt, kun joku tulee kysyä, että no miten siis haluatte nämä viinirpäilet, että ei nyt, älä nyt kysele, että ei todellakaan niinku mitään vaatimuksia sille, että ihmiset on kyllä ihan niin. Joo, ja kyllä se on niinku, kyllä ainakin täällä mitä kuullut niinku kollegoilta, ketkä rundaa Euroopassa, niin tota, on täällä niinku hyvät oltavat niinku meille bändille ja artisteille. Et siellä tosiaan, jos ei ole mitään suihku kautta mitään tällaista mahdollisuutta, niin olet monta päivää siellä rundilla, etkä käy jo vesipullon kanssa pestä hiuksia, mutta täällä niinku, kyllä hommat kulaa tosi hyvin. Että. Miten se meni, hei? Lähtö valmiina kuu. Nyt siis juoskaa. Mitä tuli sitten? Niin tosiaan alaikäisenhän me aloitettiin tätä hommaa ja silloin oli jossain keikkamestoissa aika tiukkakin linja sen suhteen ja niin kuin pitääkin, että koska anniskelualueella niin kuin alaikäisiä. Että se oli, mutta kuitenkin ollaan tahkottu tosiaan baarikeikkoja koko uramme ajan tässä nyt 7,5 vuotta. Että. Niin, se oli just silleen, että sitten kun vaikka puolet meistä oli jo täyttänyt 18, niin sitten oli tosi tarkka, että ei saanut sitten ottaa sirkkaa siellä, koska vielä puolet meistä oli alaikäisiä, niin sitten se oli ihan hauskaa. Joo, mutta hyvä, että ollaan päästy aina kuitenkin näihin klubeille soittamaan, vaikka oltiin alaikäisiä. Kiitos. No, onks ihan hyvä vielä ollut? Mahtavaa. Meillä oli eilen 500 keikkaa, että on tässä nyt Muutama on ollut tehty, mutta kysymys kuuluu, onko joku vielä ensimmäistä kertaa katsomassa? Ja mikä väkkäreissä on vielä niin kuin hyvä, mikä tuli tuossa mieleen, niin se on myös hyvä paikka tehdä biisejä. Kun mekin ollaan rundattu tässä nyt 7,5 vuotta niin kuin putkeen käytännössä ilman lomaa, niin koko ajan pitää olla se prosessi myös biisien teon suhteen tai tekojen suhteen, niin voi käyttää ajan hyödykseen myös. Mutta ei muutenkaan näihin päkkäreihin ole kyllä mitenkään silleen kyllästynyt. Et kyllä joka, varsinkin jos tulee jotain uusia mestoa vastaan, niin kyllä aina silleen, wow, täällä on sipsejä, jee, se on ihanaa. Kiitos kaikille päkkärin pitäjille.